Tiedätkö kapea Pääkkönen kiti, mulla ja mellu ja malla ja Ville. Ystävyys meidät yhdessä piti, nostetaan mallia sille. Tiedätkö, höpötätkö pelkääkö, onko nää tyhmä vai pelkkä peliä? Tervetuloa SAK:n valtakunnallisten päivien nuorisoseminaariin. Heti alkuun voi sanoa, että tässä salissa lepää, tai toivottavasti ei vain lepää, vaan myös työskentelee ja toimii ammattiyhdistysliikkeen tuleva voima. Minulla on suuri ilo ja kunnia myöntää on tässä yhteydessä väärä sana, antaa SAK:n vuoden 2008 duunaristipendi nuorelle miehelle, 19-vuotiaalle Metallityöväen liiton jäsenelle, Lappeenrantalaiselle ajoneuvoasentaja Antti Hataralle. Antti Hatara, sinut on valittu tänään 4. kerran tai 4. duunaristipendi on myönnetty tänään ja Antti, sinä olet sen saanut. Oliko tämä yllätys sinulle? Oli kyllä ihan täys yllätys, että en osannut odottaa tai en oikeastaan tiennyt tällaisen olemassaolostakaan, että jossain on kuullut joskus tällaisesta, mutta tosiaan niin en osannut odottaa ollenkaan. Panelistis juontaa tuottaja, toimittaja Sami Turunen. Sami Turunen on ollut pitkäaikainen, annetaan aplodit. Sami Turunen toimi monta vuotta SAK-nuorten arvolehden päätoimittajana ja tälläkin hetkellä noin niin kuin vasemmalla kädellä vielä osallistuu lehden toimittamiseen. Jussi, valiokunnan virallinen ääni taas. Mitä valiokunta on varmaan totta kai tutkinut ja tietää näitä asioita, niin miksi nuoret tänä päivänä liittyy AY-liikkeeseen? Mitkä ne syyt on? Matti taisi sanoa alussa, että työttömyysturva ei ole ihan kaikkein paras syy. No mutta onko se? Ehkä valiokunta tietää, mutta me vähän huonosti. No ei vain ihan vakavasti ottaen, niin kyllä se on se edunvalvonta on tärkein syy liittyä edelleen ammattiliittoon. Mutta kyllä se on yhä nouseva trendi valitettavasti se pelkkä työttömyysturva. Hyvä. Nyt päästetään ääneen myös yleisö. Teillä on siellä kansioissa punainen ja vihreä lappu. Kaivataan esille. Otetaan tähän nyt nämä kaksi syytä. Katsotaan, jos löytyy vielä lisäsyitä. Mutta jolla suurin syy liittymiseen on työttömyysturva nostaa punaisen lapun ja tämä edunvalvonta nostaa vihreän lapun. NYT. Wow. Ei, Ville näyttää. Eli tämä edunvalvonta näyttäisi. Jussi Päiviö, sinulla on vaativa ja vastuullinen tehtävä. Sinä olet SAK-nuorisovaliokunnan puheenjohtaja ja sinällään SAK on virallinen nuorison ääni. Millä tavalla tämä nuorten asema työelämässä on muuttunut sun pienen työurasi aikana, jos voi sanoa, olet myöskin Rautatieläisten liiton jäsen? No voisi sanoa näin, että nuorten asema työelämässä on mennyt vähän valitettavasti taaksepäin, että ei ole parantunut, vaan vaaditaan nuorilta moniosaamista, ei ole työehdot ihan kaikkiaan kunnossa, sitten vuokratyö on tullut kuvioihin entistä voimakkaammin ja pätkätyöt. Eli kokonaisuudessa valitettavasti on huonontunut. Niin mä luulen, että nämä viimeisimmät paperiteollisuuden irtisanomiset sai kyllä melkein kammelilta katkeamaan jo selän, ja jo aikaisemminkin, niin kyllä tässä viimeisen parin vuoden aikana on paljon puhuttu siitä, että AY-liike on alkanut radikalisoitumaan, eli tämä konsensuspolitiikan aika asetetaan kyseenalaiseksi yhä useammin. Kyllä tämä AY-liike on käymistilassa nyt tässä, ja minusta aika pitkälti kyllä työnantajien kannattaa katsoa itsensä peiliin, että vaikka meilläkin on toki niin kuin omassa toiminnassa paljon parantamisen varaa ja sitä yritetäänkin tehdä, mutta kyllä tässä niin kuin nyt työnantajapuoli maksaa sitten tästä lyhytnäköisestä politiikasta. Ei tuossa sanoa just, että meilläkin on niin kuin katsottava peiliin siinä, että AY-liike, että voidaanko muuttua ja näin, ja ollaan käymistilassa. No miksei näinkin kyllä, ja suuria haasteita siinä on varmastikin, ja yksi tämä sukupolven välinen kuilu nyt sitten, sanotaanko suoraan näin, sehän näyttelee sitä isoa roolia tälläkin hetkellä.
ihmetellään, että kuinka voidaan uusiutua, kuinka muututaan, niin siellä on siltikin ammattiosastoissa näitä vanhoja jääriä, jotka toteavat, että näin on tehty jo vaikka kuinka kauan. Puristetaan vielä kiinni siitä vallankaavasta ja valitettavasti ei enää edes muisteta miksi. Tehdään tapojen vuoksi asioita. Nuoria olisi tulossa tekemään niitä asioita. Olkaa nyt hiljaa, me on tehty tätä jo näin kauan. Tapetaan se nuorten kiinnostus asioihin. Katsotaanko sitten sen jälkeen peiliin? Sä peilaat nuorena aktiivivaikuttajana, SAK-laisena tulevaisuuteen. Minkälainen on sinun haluamasi tulevaisuuden SAK? Nuorena ihmisenä tietysti haluaisin, että uudistuskykyinen ja tällainen yhteiskunnallisesti hereillä oleva ihmisen puolella edelleenkin. Ihan nämä perusasiat, mutta sillä tavalla, että ei olisi enää sitä isoa rahtilaivaa, että se kääntyisi vähän nopeammin se kokka sitten tulevaisuudessakin. Meidän pitäisi pystyä rakentamaan enemmän verkostomaisempaa, enemmän tämmöiseen sähköiseen osallistumiseen mahdollistavaa, enemmän niin kuin tällaista epämuodollisempaakin osallistumista tukevaa toimintaa. Eija Hietanen, sinä olet SAK:n kehitysjohtaja vaativassa tehtävässä tulevaisuutta katsellen. Minkälainen tämän päivän SAK on? No kyllä SAK on voimakas ja vahva, mutta ympäröivä maailma on niin kova vauhtia muuttumassa, että myös meidän täytyy miettiä sitä, että mitä me voimme tehdä, jotta SAK on voimakas ja vahva myös 20 vuoden kuluttua, 30 vuoden kuluttua. Minkälaisen viestin sinä lähettäisit SAK-laisille nuorille ja kurssin osanottajille? No, nuorille mä lähettäisin mukaan toimintaan, että kohta käy niin, että yli 50-60 konkarit päättää meidän nuortenkin asioista, jolle me saadaan nuoria mukaan SAK-laisen toimintaan. Ja se sama oikeastaan viesti tänne seminaarin osanottajille, että nyt täytyy aktivoitua entistä enempi, että otetaan ne paikat meille nuorille. Ehkä ylipäätään, keskitytään SAK:lle, koska se on jollain lailla kuitenkin se, mikä sitten näkyy eniten julkisuudessa. Onko se pelkkä Laurin päätelevisiossa? Mutta Laurihan on jotenkin niin ihana. Eli Laurin nima on kunnossa. On, Laurin nima on kunnossa ainakin